taas kaikille, tänään on Monkey Gamingin uusi video. Me läpästään Finger Dash. Mä tuossa pääsin hetken praktisella, pääsin sen Wavin, eli se piikin, sen mikä on mulla eniten ongelmia. Mä pääsin sen praktisella 3 kertaa putken ikalla. Joten kai me nyt päästä sitten normaalilla 2 kolikolla. Pitää kokeilla. 2 ekaa kolikkoa. Vikakolikko on vähän... Se on vähän semmonen... Mieto, vaikea. Siis mitä mieto? Vaikea. Mä koitan hakea 2 kolikkoa. Mä tiedän, että sen keskikolikon mä tuun saamaan. Ekasta kolikosta en oo 100% varma. En osaa enää puhua varma, koska se on vähän vaikea, mutta nyt kokeillaan. Okei, me missattiin toi hyppy, joten kokeillaan nyt uusiksi. Ja jos te kysytte, onko tää mun gameplaytä, niin mä painan vaikka pause. Tää on mun gameplay. Mä itse pelaan, mulla ei oo kyllä omaa käyttäjää vielä. Tää ei oo kukaan feikki, tää ei oo mikään video. Koska jos mä jotain, ja sit se tekee se. Mä inhoon kolikkoa, coinsia, se on niin vaikea. Ehkä mä vaan keskityn siihen, mähän sen, mä kyllä kokeilen mun yksi kaverikin pelaa GD:tä. Silloin yli 30 kolikkoa, mutta mä oon läpässyt silti enemmän kenttiä kuin se. Se vaan on läpässyt käänteetkoon kaikilla. Se ei ole läpässyt muuten Time Machinea, eikä Cyclesia, eikä Clutterfunkia, mitä mä oon läpässyt. Se läpäsi just Finger Dashin 2 Okei. Sitten vaan vielä toinen kolikko ja läpäsy, nyt ollaan ihan hiljaa. Nyt ei saa missään. Mä pääsin tuon ekalla silloin praktisella, mut sit totta kai kun pelaa normaalilla, niin sitä pääsi ikinä. No mennään Oho. Ai mun selkä, mä just naksautin sen. Tästä pitäisi tulla aika lyhyt video, mä veikkaan. Viedo, yes. Mä inhoon Finger Dashia ja älkää kysykö miten mä oon läpässyt sen, koska tässä on mennyt yli 2000 attempia. Jos haluaisitte nähdä mun Club Step attempsit, niin te tulisitte kyllä kiljuun. Yhteensä attempseja mulla eli yrityksiä vaikka tyyli joku 25 tonnia. Ja hyppyjä joku 160 tonnia. Mä katoin meillä just hetkisin mun statsit, niin joo. Kokeillaan nyt hakea tää kolikko. No, ei mä kuulin aina tunnia. Mä inhoan tätä kolikkoa. Mun mielestä toi kolikko on kyllä toisiksi helpoin. Helpoin on siinä lentokoneessa, seuraava on toi kolikko ja sitten 3. eli se vaikee on siinä Wavis, koska se on vaikee. Okei, me ei haeta tuota kolikkoa nyt.
No, 10. attempt. Mun on pakko läpäistä, koska tää on 10. yritys. Joten nyt pitää läpäistä. Jos mä nyt tyyliin pelaan praktisella... Jos mä nyt pelaan praktisella, mä tyyliin läpäsen sen wavein ekalla ja saan 2 kolikkoa. Lyödään vetoa. Nyt mä läpäsen tän tyyliin nyt praktisella. Tyyliin niillä 2 kolikolla. Mä löin oikeesti vetoa sit. Koska jos mä oikeesti läpäsen tän nyt, niin mä oon oikeesti kilja. Ei sillä ole mitään järkeä, että mä voin läpäistä tai praktisella ekalla. Oh my god, mä sain sen koliko. Hei, älä sano, että mä läpäisin tällekin Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Mä sain toisen kolikon. Toi laskettiin, vaikka mä en koskenut siihen, mutta se laskettiin. Mä sain 2 kolikkoa. Älä sano, että mä pääsen tuon wavein ekalla. Oh my god. Oh my. Oh my. Älä sano. Ei. Onneksi. Oh my god, mä olin oikeesti. Saadaan jo oikeesti niinku ripuli. Pitäisikö tehdä Fortnite-video? Jos tää video saa 2 katselukertaa, yksi katselukertaa, mä en saa katsoa, tai 3 katselukertaa, jos tää video saa, niin se meinaa sitä, että mä teen Fortnite-video. Jos sä sais 1 tykkäyksen, niin mä teen ainakin. 1 tykkäys on yhtä kuin Fortnite-video. Mä en ikinä tykkää mun omista videoista. Jos sä tykkäät sun omista videoista, niin se on aika tyhmää. Oho, mä en hakenut no. Se on voi. Jos mä oikeesti nyt läpäsen tän sen takia, että mä en hakenut niin... No, mä haen tän toisen. Oh. Sit vielä tää jälkeen se wave, jonka mä läpäsen ekalla. Miksi mä kuolen aina tuohon 74 ja 73? Okei, nähdään hetken päästä. Oh my god. 91 attempsia. Mä odottelen 5 minuuttia tätä kenttää nyt. Ei. Mitä? Mistä mä kuolen? Tää ei hypi. Hei, tää ei hypi. Okei, nyt tää hyppii. 100 attempts. Pakko läpästä. Mä oon käyttänyt yli 10 minuuttia pelata. Nyt se on pakko läpästä. Tää on 100 attempts. Nyt on pakko käydä hakea siellä hämähäkkikolikko tai se. Tää on 100. Mun on pakko läpäistä tää. Mulla menee oikeesti mielenterveys, jos mä en nyt läpäise tätä 2 kolikolla. Mä tarviin tietolokkeri. Mä tarviin vaan
Mä käyn nopea vessassa, ottakaa hetki. No niin, ottakaa hetki, mä käyn vessassa. Okei, mä kävin vessassa. Jatketaan. No en oikeesti, mä huijasin. Te varmaan luulitte aluksi, että tää on feikki. Mä en oo vessassa. Mä painan nopea pausa. Mä en ollut vessassa, okei. Mä kuulen aina tuohon. Eli suota attemptia. Kyllä mä liikin läpäisin tätä. Aina kun mä pelaan praktisella, mä läpäisin tätä kalua. Nyt ollaan vähän hiljempaa. Yes. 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 No. Mä olisin leikit läpäisyssä, jos mä olisin päässyt tosta läpi. Oh my god! Mä olisin leikit läpäisyssä, jos mä olisin päässyt tosta edes läpi. Mä sain 2 kohtaa. Mun mielenterveys menee. Kaikki, ketkä katsoo tätä videoa käynyt, sanoo E-työlle, että kattoo tän videon. No, mä veikkaan, että se ei kyllä huomaa tätä. Tuskin on sen tilannut. Kai se on nyt tilannut mukana. Se olikin mun kaveri. Sillä on niinku 4 vai 300 tilaa. Ja meikä vaan on täällä jollain 14 tilailla viivaa jollain 10. En mä tiedä paljon tilaa. 14 mun pitäisi olla. Joka päivä uutta videota. Tilaa, koska tykkää ja tilaa tästä videosta. Tilaa tää video ja tykkää mun kanavasta. Olisiko toivoa? Tilaa tästä videosta ja tykkää mun kanavasta. Joo, aloitus. Joo. Mä keksin vasta aloituksin täällä vasta. Niin, pelaamassa Finger Dashia. Ja mun videot on Geometry Dashia, koska mä yritän Robloxia kuvaakin. Ja musta tuntuu, että te ootte tylsistynyt Robloxia. Tai ketkä haluu Robloxia, niin tykätkää tästä videosta. Meinaa mun Roblox. Tai siis, jos te siis haluatte Robloxia, älkää kuitenkaan tykätkö, koska... Tai jos te haluatte Roblox-videoa, niin tykätkää tästä videosta. Niin mä yritän saada Robloxin toimimaan. Mut tää on siis tablu, millä mä nyt pelaan. Mut sit jos mä pelaan Robloxiin, niin mun on pakko kuvaa se mun kännykällä. Koska täällä lagii Robloxi ihan hitsisti. Joten ei voi. Mä muistan mun ekoja videoita. Joku, onko siitä 8-7 kuuluu? Siitä on aikaa, kun mä aloitin YouTuben. Mun unelma on ollut niinku 1000 tilaajaa. Mut mä en oo ikinä saanut vaan sitä, ellei te tilaatte. Jos te tilaatte, niin mun unelma tulee jotain toteudeksi. Et joo. Ja oikeesti, älkää unsumako eteen. Käykää tilaa sen kanavan. Se tekee hyvää sisältöä. Se vaan tekee
lopetti. Tai ei se lopettanut, vaan sille ei ole tullut videota hetkeen vähän niinku mulle. Mulle ei ole tullut vaan pidempään aika. Niinku. Tai videota se ei ole kyllä tehnyt kai hetken. Coca-Cola maisteluvideo. Coca-Cola ja Pepsi maisteluvideo, jos olette nähnyt sen Eetyön kanavalta, niin mä ja Eetyö tehtiin se. Ja me sehotti, että tehtäisikö yhteinen kanava. Mä olin vaan siitä en oo ihan varma, koska no on se nyt semmoista, kun miten se ajattelisi tehdä se niin, tai niin, että me tehdään vaan yhteisiä videoita sinne. Se voi tehdä. Mut, joo. Inho Fingerdashia. Mä en oo ikinä kolikoita Fingerdashis. Sen takia mä inhoon sitä. Tai en mä inhoa, mä vihaan. Tai en mä nyt vihaa, mä en tykkää siitä. Tai en mä nyt ehkä mä oon vaan hiljaa. Te ette varmaan jaksa kuunnella mua koko ajan. Mä oon hiljaa, niin mä saadaan ton kolikko. Se toimi. Saatiin se. Häh? Mitä? What? Ottakaa hetki. Sori katsot, pieniä virheitä tapahtui tuossa mun